Tervetuloa. Me olemme kaunttiluutti. Seuraava oli Vaaravans. Joka ei tule kuuluu. Tääkin on kansalatta. Vaaravans. Pasarikko vai mun, kiitos. Nyt ruvettiin taas kiinni. Mikä liian? Ykkönen!
Actually, Big Dick is too. By the boys, by the boys. Thank you.
se pulssi? Liian valittu. Kuka? Pikku. Kuka pääsikin toimittamaan, että on joku kaleja? Oli siinä kaksi biisiä. Toinen kertoo teistä äkärapsista. Operekrimassa. Thank you.
kiittää.